Esittely meni melkein jo. Amy Macke Thiam, vuoden 2001 maailmanmestari. Ja siinä se nainen, joka otti viime vuonna isoja rahoja Christian Olsonin kanssa, eli Helsingin maailmanmestari ja myöskin Atenan olympiavoittaja Tonique Williams-Darling. Olesya Zikina, Venäjä, lähtee sisäradalta. Toiselta Monique Hennagan USA, kolmannelta Sanya Richards USA, neljännellä Tonique Williams-Darling Bahama, viidennellä Svetlana Pospelova Venäjä, kuudennella Dee Dee Trotter USA, seitsemännellä Christine Amertil Bahama ja ulkoradalla Amy Macke Thiam Senegal. Ja tästä tulee varmaan kaksin kamppailu, Sanya Richards kolmannella USA, Helsingin kakkonen ja Tonique Williams-Darling Bahama, Helsingin kisojen, Helsingin maailmanmestaruuskilpailujen voittaja. Mutta tässä on muutenkin kova porukka, tässä on nimittäin kuusi Helsingin finaalistia kahdeksasta, joten kyllä tästä kova juoksu tulee, mutta keli on tällä hetkellä melkein yhtä hurja kuin Helsingissä silloin yhtenä MM-kisapäivänä. Tästä juoksu käyntiin. Kolmannella Richards, neljännellä Williams-Darling. Viides lähtee myöskin kovaa, Svetlana Pospelova Venäjä. Keskellä parhaiten, mutta nyt alkaa Tonique Williams-Darlingin bahamanaisen veto ja häntä seuraa Sanya Richards. Siinä näytetään läheltä lyhyen typykän, 1,60 m bahaman juoksijan menoa. 500 000 Yhdysvaltain dollaria kultaista liigasta viime vuonna. Christian Olsson vei toisen puolen, mutta sieltä sisäpuolelta tulee myöskin hyvin Helsingin kakkonen Sanya Richards. 49-28 Richards on maailmantilaston ykkönen ja haastaa kovin Tonique Williams-Darlingin. Helsingin kaksi parasta taistelee ja niin käy, että Sanya Richards menee ohi ja hän voittaa tämän juoksun. Sanya Richards on ykkönen ja tulee kova aika! 48-91, eli Sanya Richards tekee oma henkilökohtaisen ennätyksensä ja se on jo niin kova aika, että tässä ruvetaan menemään lähelle kisaennätystä. Nimittäin Jarmila Kratohvilovan stadion ennätys jää 600 päähän. Jarmo juoksi aikoinaan täällä nimittäin vuonna 82, 48-86. Loistava juoksu ja se menee maailman tilastossa kautta aikojen 10 joukko, se menee 9. tilalle, jos tuo aika pitää paikkansa. Loistava juoksu kerta kaikkiaan. Juoksijana Sanya Richards ja siinä katselee hämillään ja ihmeissään vesimärkänä Tonique Williams-Darling. Voi Darling, kun meni likka kovaa, eli Sanya Richards. Helsingin ykkönen ja kakkonen vaihtavat paikkoja. Ajat vahvistetaan. Voittaja Sanya Richards USA 48-92. Henkilökohtainen ennätys, maailman tämän kauden kärkiaika. Maailmantilaston 9. kautta aikojen. Toinen Tonique Williams-Darling Bahama 49-30. Hänkin parantaa kauden parastaan 25 sekunnilla, mutta hänen henkilökohtainen ennätyksensä on viime kaudelta 49.07. Tämän hienon juoksun kolmas, Monique Hennagan USA, tekee kauden parhaansa 50.24. Neljäs Dee Dee Trotter USA 50.43. Kuudes Svetlana Pospelova Venäjä 50-53. Seitsemäs Amy Macke Thiam Edmontonin maailmanmestari 51-21. Seitsemäs Olesya Zikina Venäjä 51-22 ja kahdeksas Christine Amertil Bahama 51-62. Tällaista Weltklasse-illassa sateen keskellä. Parasta Sanya Richards, Tonique Williams-Darling.